No niin. Koitetaan vetää ykkösellä läpi tätä. Tää fotokuitaa ja pahoittelen kohinaa, jos toi kuuluu toi 6-speedin ride-pakka tuossa koneen takana, kun mä en viitti irrottaa sitä, kun joutuu Lightroomissa käymään, se referoi sieltä niitä filuja. Ja samoin muita Finderin juttuja. Elikä ei muuta kuin niin skutelle eteenpäin. Tässä on vaan tää päänäyttö käytössä, että täällä on täällä on kummallakin puolella sitten härdelit menossa, nauhoitus ja sun muuta skeidaa. Eli Tomi kysyy, oletko D3X:n ja D800 myötä Nikon mies for life vai vaihtuuko merkki mahdollisesti takaisin Canoniin? Kyllä, jos se kumpi tekee paremman kameran, niin sen sen mä hommaan, että en mä ole mitenkään niin kuin merkkiuskollinen näissä kameroissa ollut koskaan. Ainoa vaan, että kun on kasaputkia, niin yleensä se vähän juippii sit, kun sinä menettää hilloa joka kerta, kun vaihdat ja myyt pois, niin ei viittisi niin kuin joka vuosi. Että kyllä mä koitan Nikonissa pysytellä, koska se on aika loistava ergonomia ja mä tykkään muutenkin siitä toimintaperiaatteesta ja ylipäätänsä koko merkistä. Enemmän se on kameramerkki kuin Canoni. Ja oletko koskaan ajatellut päivittää keskikoon kameraan? Kuin monta kertaa oikeasti? Et se on ollut niin kuin hirvittävästi mulla niin kuin työn alla, mutta en ole sitten kuitenkaan lähtenyt päivittämään, että jos me päivitän, niin mitäs mä painan, joo. Niin se on kyllä phase one. Kyllä sitten ehdottomasti, jos mä lähden päivittämään keskikokoon. Mutta siis tää on sitten niin kuin Hasselbladit ja phase oneit ja mamiot, niin se hinta on siis tolokut on, niin siinä monesti miettii, kun mulla ei ole toi pullonkaula tuossa kamerassa eikä linsseissä, vaan enemmän Photoshopissa, että siinä voi vielä kehittyä hurjasti, mutta voi valaisu ja kuvaaminen nyt on aika rutiinilla hanskassa jo, mutta tää on niinku se, minkä mä hommaisin, jos mä hommaisin 180 IQ-pää, niin se toimintaperiaatteen kosketusnäyttöä ja muistaakseni ja hyvä digiperä ja helvetinmoinen kenno, että olisiko se lähempänä 80 megaa se kenno. Mutta en ole vielä kuitenkaan vaihtanut. Ehkä joskus, katsotaan. Johnny X kysyy, mistä sai kiinnostuksen valokuvaukseen ja mitä kaikkea kuvailit ihan alkuaikoina. Mikä oli ensimmäinen järkkäri ja putki? Mä rupesin aikanaan kuvailemaan vaan huvikseni, kun silloinen tyttöystävä piti kuvauttaa, niin mun mielestä hinta oli kallis. Vaikka mä nykyään laskutan itse paljon enemmän. Ja mä hommasin semmosen kuppasen pikku Sonin jonkun pokkarikameran. Ja mä kaivan täältä alkukuvia. Mä menin hautausmaalle kuvaamaan noit kaiken näköisiä patsaita sun muita, opettelin vähän sommittelua ja sattui niinku olen silmää sen verran, että ne sommittelut näyttää niinku jotakuinkin järkevältä. Enkä mä nyt löydä niitä vanhoja kuvia, mutta tos pakko tuossa valokuvausketjussahan niitä on melkoisesti sitten. Ensimmäinen järkkäri ja putki oliko se toi 350 Canon kitillä. Se kittihän on sitten aivan susipaska, että sillä voi heittää vesilintua heti kättelyssä. Ja Facebookki puskee viestiä tuolla. Ei kerkeä nyt. Se kitti on kyllä ihan hirveä, se onks se nyt mikä se polttoväli siinä olikaan. En nyt kirveelläkään muista, mutta
se on aika rupinen lasi, että se vaihtui aika nopeata jonkunnäköiseen. Ja sen jälkeen tuli, jos ihan väärin muistan, niin Canonin 1D Mark 2, DS Mark 2 ja sitten taisi olla Nikonin D3X. Ja D4X mä oon odotellut kuuta nousevaa, että ne tekisi 14-bittisen kennon sijaan 16-bittisen kennon, niin se olisi kyllä keskiformaatin kameroille melkoinen takaisku, koska jos en mä ihan väärin muista, niin Hasselblad laski 40% hintoja, kun Canon ja Nikon julkaisi tuon lippulaivansa, eli D3X ja DS Mark 3 tuli Canonilta, niin ne on niin lähellä jo sitten laadullaan keskikokoa, vaikkakin se bitti skaala on pienempi, mutta kuitenkin ne on niin lähellä keskikokoa pikselikossa jo, ja ne pystyy oikeasti kovempaa isoarvoihin nämä järkkärit siinä vähän rupesi nämä keskikoon porukat katselemaan, mutta jos pystyy 40% pudottaa hintoja, niin minkälaista katteet siellä sitten on, jos vielä pystyy voitto tekemään, niin herää kysymys vaan, että mahtaa olla kovat merkkilisät siellä. Mieleenpainovin kuva, minkä olet ottanut. No, kyllä se on ehdottomasti kaivetaan täältä nyt oikeasti. Tokiosta. Mennään tänne näin. Tuossa on muuten nyt työn alla olevia kuvia, mitkä pitäisi vaivaa kuosiin. Mielenpainovin kuva ehdottomasti on yhdeltä kolmannelta Tokion reissulta. Ja muistan sen, miten se oli, ottakas kun tosta kaivetaan nyt. Tässähän näitä nyt on. Siinä lienee. Mä heräsin joskus Baltiarallaa 3-4 aikaan Tokiossa ja katoin ulos, että onkohan sitä mitään sumua siellä, että yleensä siellä on sitä saastetta ja muuta paskaa pyörii ilmassa aika pirusti, niin ei ollut ja oli auringon nousu lähti tulemaan, että se oli aika alhaalla vielä kun mä heräsin, niin se oli tämmöstä lähdös vasta nousee aurinko sieltä ja yöllähän se on sitten ton näköistä. Ja mäpäs katsoin siinä, että perkele kun komea ilma. Kipitin sinne alas 7-Eleveniä ja kävin hakemaan semmosia mun rakastamista juoma-automaateista semmosia kaikennäköisiä espressokahvia, kola ja ties mitä inkivääri, lämpimmin inkivääri juomia hiilihapolla. Ja ostin kasan niitä ja vettäisin ne sähköisen verhot ylös ja alustalle kamera ja vapohuula ja hörpin niitä kahveja siinä ja panelin vaan nappia. Ihmettelin leuka auki koko ajan, kun aurinko nousi ja tuli vaan hienommin tuolta. Rupesi aurinko piirtää noita pilvenpiirtejä ja tästä näkyy, kun se tuli sieltä aurinko koko ajan. Mä sinne muutaman tunnin väkersin ja munasillan ja kuuntelin musiikkia samalla ja kyllä se oli aika helvetin siistiä valokuvailla. Ihan rauha syksin siinä ikkunalla. Ei ollut mitenkään kylmä eikä kuuma, vaan oli kyllä niin kuin ehdottomasti eniten mieleen toi kuva. Oletko kuvannut yhtä timelapse-pätkiä? Ja kiinnostaako? Kyllä kiinnostaa. Ja koitin Tokiossa viimeksi. Toki jos viimeksi koitin ja laitoin kameran paukuttelemaan siihen, mutta se on sikäli perseestä, että sitä ei voi tehdä, jos saat sen kameran lähellä. Tai siis jos meillä on tukku silloin. Koska se monotoninen klap klap on todella raskasta. Ja
siinä ei pysty nukkumaan pätkääkään, sitä rupeaa odottamaan sitä seuraavaa klap-klap-ääntä. Ja me jaksoin sitä puoli tuntia ja sitten mulla meni aivan totaalisesti hermot siihen, mä sammutin sen kameran. Ihan kivan näköistä matskua sitten tulee, kun ne asetukset on kunnossa. Niin pitää joskus tehdä sillä lailla, että jättää johonkin muualle sen kameran, ettei se ole siinä 5 metrin päässä. Mutta todellakin kiinnostaa, se on mun mielestä on hienoa. Hienoa ja pystyy tekemään hienon näköisiä videopätkiä. Jos saisit ottaa kenet tahansa kehonrakentajan kuvauksiin, niin kenet ottaa sitten millaisen teeman, millainen teema kuvissa olisi. Mä ottaisin varmaan Lee Priest ja Superman. Superman joku Lee Priest vetää jotenkin överi leffa posterityylistä. Se on hieno mies, mä tykkään siitä. Fotokuvataan, mitkä asiat olivat suurimpia aha-elämyksiä, missä? Nyt ei osaa tuohon, ei ymmärrä kysymystä. Missä kaavat inspiraatio ja ideat? Mä katselen hirveästi muiden valokuvaajien töitä, hyvien valokuvaajien töitä. Ja niistä saa enemmän niin kuin tsemppiä siihen omaan kuvaamiseen, niinkään ideoita tai inspiksiä. Tai valaisuun saa inspiraatiota aika paljon, kun katsoo esimerkiksi Dave Hillin valaisukikkailu tai muuta, niin saa valaisuun vähän tuommoista ideaa. Mutta enemmän leffuista ja lehdistä tulee noita perusideoita, joista sitten muokkautuu ihan erinäköinen kuva loppupeleissä, mutta kuitenkin se perusidea voi olla lähtenyt hyvin usein jostakin elokuvasta tai ihan mistä tahansa visuaalisesta tuotteesta. Millaisia tavoitteita sulla on valokuvaajana? Mulla on paremmaksi photoshoppaajaksi ehdottomasti ja toki mä toivoisin, että tämä valaisutekniikka kehittyisi vuosien varrella, että tuo valaisu olisi pikkasen helpompaa ja vaivattomampaa, koska enemmän mulla menee aikaa nyt releiden pystyttämiseen kuin siihen kuvaamiseen. Ja niiden kantaminen ja kuljettaminen ja pistetään 1,5 tonnia maksaa mun valotolle ylös ja heitetään siihen yksi 170-senttinen octaboxi, niin se on semmoinen purje saatana, että se pysyy millään pystyssä, että se on ulkona kuvaaminen, että helvettiä ja vettä sataa ja kaikkea, niin siitä on vaan glamouri kaukana, kun siellä kelaat, milloin se kaatuu. Ja vaikka se joku olisi kiinni, niin se on aika paljon nappaa tuulta, että kyllä siihen saisi tulla jotakin. Mutta Photoshop pitää paremmaksi tulla aina. Siinä ei voi ikinä olla liian hyvä, että se on hieno ohjelma. Kuinka usein olet tyytyväinen töihisi? Kyllä mä aika usein olen. Että mä näen jonkun vision, niin se menee sinne päin aika pitkälti, mutta silloin kun se menee täysin nappiin, eli sä näet sen vision päässäsi ja se onnistuu, niin se olo on todella hyvä. Siitä tulee todella hyvä mieli pitkäksi aikaa, että se on jotenkin palkitsevaa, kun onnistuu tekemään just kaikkien muuttojen jälkeen semmoisen kuvan, kun oli nähnyt päässään. Missä paikoissa haluaisit ehdottomasti kuvata? No, Pohjois-Korea, Alaska, Islanti varmaan ensi kesänä, mutta Pohjois-Korea on ihan top niin kuin kärjessä. Et mä niin tykkään semmoisesta sosialistisesta, minimalistisesta ja askeettisesta ja massiivisesta arkkitehtuurista ja isoja patriottisia patsaita ja betonia ja se on niin kuin mä tykkään semmoista ja se on vähän niin kuin aikakoneella menisi sinne 50-luvulle, kun Koreaan pääsisi pohjoiseen, niin ehkä joku päivä ne avaavat rajat, kun ne tulee sille järkiinsä ja ovat tarpeeksi kusessa, jos tarvii turismia, niin olisi kyllä mahtava paikka kuvata. Onko jotain erityistä valokuvaajasta pidät, muu kuin oma? Kyllä mä Ervin Olafin kuvista melkein kaikista pidän, että tai en niistä Fägäri-kuvista, mutta Fägäri-kuvista en oikein välitä, mutta muuten niin tää on yksi ehdottomasti mun suosikkikuvaajia. Loistava kuvaaja. Tekee siis oikeesti niin kuin härskin hienoja kuvia kaikin puoli. Suosittelen tutustumaan tähän kuvaajaan, jos valokuvaus kiinnostaa, niin nämä on melkoisen hienoja kuvia. Varsinkin Royal Palladio on niin kuin aivan helvetin hieno. Portfolio, missä se on? Royal Plan. Where is the brand?
Sure. Nämä on hienoja nämä retrot. Retrot kuvat. Ja se on superhyvä valasema ja mä en tiedä kuka sille photoshoppaa se itse vai joku muu, mutta se on niinku aina joku tarina ja hieno mies. Hollannista muistaakseni. Oletko ollut missään elokuva-tv-sarjassa dokumenttityylisessä projektissa mukana ja onko sinua pyydetty mukaan ja haluaisitko olla joskus tekemässä? Yksi mitä mä haluaisin, tämä nyt on ihan mahdoton juttu, mutta olisi helvetin kiva olla mukana, kun Peter Jackson tekee jotakin Hobbitin tapasta, niin siinä ryhmässä, joka pari vuotta ennen skouttaa niitä kuvauspaikkoja, ne menee kopterilla ja uudessa jollainissa vuorten päälle ja etsii niitä hyvin. Voi Jeesus, kun pääsisi oman kameran kanssa sinne, niin saisiko semmoista matskua tehtyä, että morjens. Se olisi aika ultimaalista. Voisin maksaa aika paljon semmoista keikasta. Keittäisin kahvia heille siellä. Palkkioksi. Pidätkö jostain elokuvasta tai TV-ohjelmasta sen kuvaustyylin takia? Kyllä. Cell oli kova, missä oli Jennifer Lopez ja erittäin visuaalinen ja härskin näköinen bleffa. Tykkään kaikesta Prometheuksesta ja näistä alienityylisistä Oblivion, missä oli tämmöistä karua maisemaa. Mä oon jotenkin kiehtoon noi science fiction elokuvat ja se tulevaisuus semmoisena karuna ja hiukan tummana. Ja kyllähän toi True Detective oli aika hienosti tehty. Ei nyt kuvaustyyli, mutta kuvaustyyli ja tukki hirveästi se hyvä dialogi, niin pidin erittäin paljon. Kuinka monta objektiivia sulla on vakikäytössä? 3. Hyvin vähän. Eli 14-24. Kaikki on Nikonin G-laseja. Eli parasta, mitä sieltä irtoaa. Sitten on 270, mikä on mun vakiolasi ollut Canonista lähtien. Ja sitten kiinteä 1485, joka on Nikonilla G-nä, niin ihan törkeen hyvä. Se on todella, todella hyvä. Ihmeen kevyt, mutta ihan siis järkyttävä hyvä piirto. Eikä tule usein vaihdettua optiikkaa. Makrolasia on miettinyt, että Photoshop-boksiin tarvitsisi ehkä ottaa yksi yhteen kuvia noista pienoismalleista, niin voisi olla paikallaan. Esimerkiksi avaruusaluksia on helpompi kuvata pienoismalleista, kun ruveta rendaamaan. Niin voisi olla paikallaan, joo. Se on niin kuin väsyttää kello 8.40 aamulla. Yhden verran ensimmäistä kahvia yli vuorokauteen. Onko valokuvausgenrejä, jota haluaisit ottaa haltuun tulevaisuudessa? Maisemakuvaus. Se on sikäli vittumainen laji, että sä oot ihan täysin sään armoilla siinä, että pitäisi olla aikaa ja hyvä paikka ja odotella siellä, että se Norjan reissu oli sikäli hassu, että me mentiin Nordkappiin. Kun me ajettiin sinne, niin se oli niin hirveä sumu, että jos 10 metrin päässä vasta huomasi, että siinä on portit. Että se ei nähnyt yhtään mihinkään. Ja sitten me mentiin se portille kysymään, että onko täällä aina tämmöinen sumu, että me on tultu Helsingistä saakka, että pitäisi kuvata tuolla. Niin se sanoi se kaveri, että ei, se tulee ja menee, ei voi tietää, että se on, nyt voi olla hyvä kohta huono ja toisinpäin. Niin sitten mä olin, että voi perkele, että mä en täällä näe niinku yhtään mitään, että se näe niinku mihinkäs siellä. Sitten hotellille ja illalla ihan vaan, että semmosena täysin lievä käivänä ottaessa sinne, että ei helvetti jää kuvaamatta se nyt kokonaan. Ja kyllä oli tuuri sitten, että oli komea auringonlasku siellä. Auringonlasku ja hirveästi motoristeja. Muutama suosikki valokuvaajasi. No Ervin Ulaf tuli sanottua jo. Ja mitkä sinä miellyttää? Dave Hilli, Uber teknistä valaisua. Se on hyvä. Jim Fiskus tekee hyvin teknistä kuvaa, mutta myös hyviä ideoita. Kaivetaan se äkkiä tosta. Pidän siis myös tästä kaverista.
joka käyttää kans jotakin laipuuksia, kestää ikuisella ladata. Täällä on kans tota teknisesti hyviä ja veikeitä kuvia. Ottaa myös hyviä potretteja, et ilman mitään hirveitä Photoshop-kikkailua. Ja tota, oikein hyvä mainoskuvaaja. Ja mainoskuvaajat, muotokuvaajat on yleensä parhaita ylipäätänsä kaikessa. Että ne rakentaa kuvista sen näköisin kuin tarvii. Luettelin muuten sulla on silmää ja valokuvauksia tuntut panostavan muutenkin visuaalisuuteen. Onko silmä harjantunut vuosien saatossa, vaikka oletko olevasi taiteellisesti lahjakas? Onko taipumuksia esimerkiksi piirtämiseen ja maalaamiseen? On veikkaa, että se on, että sä oot visuaalisti tai sit sä et ole. Ja on jonkunnäköisesti siihen varmaan lahjakkuutta. Ja sitten tota, taas toisekseen harmittaa aivan vietävästi, että mä en osaa piirtää. Et siis se on mua harmittanut 10 vuotta varmaan, että mä oon siis aidosti kateellinen hyvällä mielellä niille, jotka osaa piirtää. Ja mulla on yksi kaveri Hansille terveisiä, joka osaa piirtää, mutta se ei harjoittele sitä. Mä sanoin, että mitä lahjakkuutta sä haaskaat siinä. Et niinku, sääli. Et tota, vakoomi käteen ja piirtämään, hyvä mies. Et olisi mahtava osata piirtää. Mä niin väkertäisin jotakin hienoja kuvia, vaikka viikkokausia. Millainen kuvauskorostus sulla on yleensä ulkomailla messissä? Mä otan ton koko kamerarepun ilman valoja mukaan jalustamessiin. Ja tota jalustasta puheen ollen, niin jos te hyvän jalusta haluatte, niin Really Right Stuff. Tituleerattu maailman parhaaksi jalustavalmistajaksi. Ja näillä on oikeasti, mä käytän vaan näiden kamoja. On hintaa on vähän enemmän, mutta on täys hiilikuitoisia ja erittäin siis hyvin toimivia, ei jumittele. Ja niiden BH-kuulapää on aivan loistava 55 millisellä kuulalla. Niin tota, ja ilman centerpostia mulla. Centerposti, mikä tuo tärinää lisää, on mun jalusta luonnollisesti. Että jos haluatte hyvän jalusta, niin täällä on tonnin verran saa maksaa, mutta tota, hyvä jalusta ei kannata niin kuin hirveästi tinkiä, jos kuvaa esimerkiksi maisemiin. Kerro lyhyesti vakiotyövaihetta sulla kuvan ottamisesta valmiiseen kuvaan. No, ihan ekana. Studiot lähetään, tullaan himaan, kuvat muistikortilta RAID-pakalle. RAID-pakalta ne heitetään Lightroomiin. Lightroomissa annetaan peruskäsittelyt. Säädetään tota kaikki, no säädetään nyt ihan vaan äkki nopeita tässä. Vaikka kuva, mikä pitäisi mennä. Green screenin irrotukseen Sara Buck, meidän fitness-ammattilainen. Niin tota, tässä ensimmäisenä säädetään valoja vielä, koska on kuvattu täydellä dynamiikalla, niin pystytään veivaamaan pikkasen riippuen siitä, mihin taustansa tulee. Säädetään highlightteja, säädetään varjoja. Värilämpötila vedetään sen mukaan, tota, mikä se tausta on, mihin on tarkoitus kuvata. Ehkä säädetään vähän siihen clarity ja sun muuta, saadaan vähän siihen stydimpää dynamiikkaa. Säädetään toi tausta, eli irrotukseen tarpeeksi tota oikein vihreä. Voidaan se vaihtaa tota vihreä, ihan nyt mitä huvittaa veivata sitä. Mutta tota, tollain se lähtee. Sen jälkeen se exportataan projektit kansioon. Ja projektit kansiossa sitten se on, missäs täällä on Sarah, where are you, Sarah, vaikka tuolla. Se tuodaan tänne. Täällä sitten niitä veivataan, niitä
taustat on erikseen kuvattu, ne liitetään niihin ja viimeistellään kaikin puolin. Semmoinen työnkulku se on. Sitten ne eksportataan sieltä täydiskuussa Ridepakalle saman kansio, missä ne raakakuvat on, mutta siellä on kansio, jossa on valmiit, eli yksi kansio, alakansio siellä. Sinne isot kuvat valmiina, pienet kuvat heitetään riippuen, onko pakkotustolle menossa, niin pakkotusta galleriaan. Ja sitten isot kuvat pistetään pienien kuvien kanssa kansioon ja heitetään cloudiin asiakkaalle. Semmoinen pitkälti työnkulku. Jos on printtiin menossa, niin se ei ero mitenkään siitä. Onko hommat vähentyneet? Making up kuvia ei aika paljon laitellut. Hirveä inspiraatiopula on ollut tässä ja motivaatiopula. Mä oon yrittänyt inspiksiä kerätä. Toi Vietnamin reissu vähän nosti takaisin niitä. Lehtiä mä en enää kuvaa, kun Virtaamo teki kusiset mulle silloin. Ja Fightsportti vaihtoi kuvaa, kun Tillesi lähti päätoimittajan paikalta. Jostain syystä, en tiedä. Niin en enää lehti ole kuvannut. Eikä mua kiinnosta muuta kuin ne kannet ylipäätänsä enää niissä. Mutta eiköhän tässä keksitä nyt vielä. Käytätkö koskaan valomittari? Kyllä, kamerassa on semmoinen. Harmaakortteja en, kolotsekkerit en. En käytä tommosia, ei tarvi. Raakakuvauksessa digipuolella, niin ei. Kyllä mä silmämääräisesti painelen sen näytön mukaan. Mä oon sen kalibroinut niin, että se näyttää vastaavalta, mitä mun näyttö täällä himassa. Mutta ne on hyödyllisiä varsinkin filmipuolella. Digipuolella hiukan vähenee niiden merkitys, mutta jos haluaa olla puritanisti ja kikkailla, niin siinähän kikkailee. Käytätkö filtterit linssijärjessä? Mitä suosittelet? HIA-filtterit on hyviä. Mulla on ND-filtterit, 4, 2, 400 ja sitten IR-filtteri. Ja IR-filtteri tekee sitten Vietnamin kuvia täältä. Siinä on Vietnamista infraredikuva. Se täällä veivataan jo säädöt sille kuosiin. Ja sitten se vedään Photoshopia viimeistellään siellä. Eli päästään vaan punaisen valon läpi sieltä auringosta. Lukareita. Kolmen osapuolen softia käytät Fotarin kanssa. Niin Color Software, jonka Google osti, se on nyt vakari käytös mulla. Ja sitten mulla on Fluid Mask mulla on, ja sitten mulla on vielä Juuso siinä. Pommi Juuso. I survived the November. Siinä mulla on MacFan Software, ja mulla on Nick Collection ja Red Giant Software ja Vertusin Fluid Mask. Ne on mun blogarit tässä. Värienhallinta, smykki, Adobe RGB, jene. Mä menen sRGB all the way, ja joku voi tulla siihen länkyttää mulle ihan mitä tahansa huvittaa, mutta ei kiinnosta, koska mä oon empiirisesti kokenut kaikki työt, mitä mä oon tehnyt, ihan mihin tahansa. sRGBstä alusta loppuu. Ja aivan hyvän näköistä on. Eli se on vähän semmoista viilailua ja turhan päivästä kikkailua mennä vaihtelemaan väriavaruuksia, mitä sattuu. Ne printiset veivät taas mykissä ja muuta, mutta mä toimitan kaikki sRGBnä. Hienommat kuvat, mitä olet ottanut. Kyllä siellä aika paljon on niitä, mitkä on mun mielestä onnistuneimpia, mutta niitä nyt ei jaksa kaivaa tästä. Onhan noita Nyytsylän kanssa tehtyjä niitä leffapostereita, ne on ollut kyllä mun mielestä mun suosikkia aina. Paljonko nyt rahaa kameroihin, tietokoneisiin ja ohjelmiin? Mulla on Photoshop, eli Adobe Cloud, mulla on kaikki sieltä. Se on 1990 mulle ollut nyt kuukaudessa. Ja sieltä tulee Dreamweaverit, Auditionit, Lightroomi mulla on erikseen ostettuna ja Photoshop CC14 on sieltä kanssa. Että kamerat,
Kamera on 3000, lasit 1500€, tietokone 10000, näytöt 2000 kappale. Onhan siihen nyt lorahtanut europoikinen. Ammattilaisen vinkit suht edullisen, mutta laadukkaan järjestelmäkameran osto. DP Reviev. Päivän sana. DP Reviev. Munakas on hyvä, menee tänne. Sieltä löytyy erittäin pätevä saitti. Vertailuja kaikesta ja ominaisuudet sun muut laitettu rivi. Mikä on tyypillisin virhe, jonka perusharrastelija tekee valokuvauksia? Julkaisee kuviaan foorumeilla, jonka jälkeen uskoo sitä, mitä hänelle sanotaan. Siellä on noin 400 katkeroitunta kusipäätä leikkimässä valokuvaa ja haukkumassa sun kuvaa tai kehomassa sun kuvaa tai esittämällä jotakin satana auktoriteettista tai opettajaa tai muuta. Ei kannata laittaa rauhassa, eikä oma joku Facebook-profiili heittelee, missä ei pääse kengiin, kun ei ne uskalla vittulla omalla nimellään hirveästi. Mutta virhe on lähteä sinne, sä oot äkkiä, sä masentuu koko ajan, että sä tuu yhtään mitään, kun kaikki kuvat haukutaan. Ne nysvää sun horisontista ja ne vinkuu satana kaikesta ja sommittelusta ja muusta paskasta ja se on vaan mielipide, mikä heillä on. Jos ihminen tekee semmoisen kuvan, kun se haluaa, niin se on juuri oikea kuva. Se on ihan turha tulla sanomaan, että kuva olisi hienompi, jos olisi kuuta taivaalla. Että niin tyhmiä kommentteja saa siellä aina. Mitä hyvän kuvan ottaminen edellyttää? No ei se nyt edellytä ihan samaa, vaikka neulasilmä kameralla vetelee. Että se ei määrittele hyvä kuva. Ei voi sanoa tuohon. Mutta nyt jos mä sanon, niin kuva pitää olla tarkka. Se ei saa olla blurri. Se pitää olla hyvin valastu. Ja siinä pitää olla edes jonkunnäköisesti visuaalista iskevyyttä. Että ei pelkää haarukkaa kuva. Vaikein asia valokuvaamisessa on edelleen se kamojen rajaaminen, roudaaminen ja fiksaaminen ja ei enää pitäminen. Ja tämä ylimääräinen turha härdeli siinä ympärillä. Tärkein asia, jonka olet oppinut valokuvauksesta. Joo. Se, että jos sulla on intohimoa johonkin, niin ruokis sitä mahdollisimman paljon. Toista vielä uudestaan. Sillä lailla tulet paremmaksi. Miltä tuntuu päästä aina kuvaamaan kuumia fitness-kimmoja vähissä vaatteissa? Jaha. Siihen tottuu. Kaikkeen tottuu, paitsi jääpuikko on persissä, kun se kerkee sulaa. Ja kun mä oon brö, niin mä oon brö, mä kuvaan, niin mä kuvaan. Ei siinä ole aikaa ruveta tuota ihmettelee mitään. Sitten kun tarpeeksi kauan niitä siinä pyörii, niin sitä voi joku luulla, että se on jotenkin glamouria, mutta se on yleensä tuttuja ja mukavia ihmisiä. Mikäs siinä? Mies tai nainen? Sama meininki. Peilittämät järjestelmäkamerat. Mä en ole edes tutustunut niihin sen enempää, että voisin sanoa niistä yhtään mitään. Kalustomiljöissä on sama plus valot. Eli mulla on Prioliten valoja. Priolight. Joissa on Xenoni flashit ja 20-wattinen LED-ohjauslamppu, ja niissä on integroidut akut, jotka huono puoli on se, että painaa vähän enemmän se itse valo, niin se on siellä ylhäällä se koko paino, eikä alhaalla ole generaattoria ylhäällä, vaan pelkkä pää, mutta tämä on sikäli kätsyt vie tilaa vähemmän. Ja eli kamera kaikki näin päivineen, ja valotus on niiden ohjaimet sun muut. Kuinka tärkeänä osana pidät kuvan muokkausta asiakolla 1-10? Mä pidän sitä 9. Mutta se on mun mielipide. Mä teen muokattuja kuvia. Joku toinen kuvaa mustavalkoisia kuvia ja pistää niihin kohinan vaan, vaikka sekin on muokkausta. Mutta mä tykkään, että kuva pitää saada runtuun fotarissa.
Ja tästä niin kuin no-skillit vetää aina herneet, kun ei osaa pätkääkään mitään, ei osaa kuvatakään valasta eikä photoshopata, niin ne on aina hirveä herneet vetää siitä kun on photoshopattu. Mutta pitää photoshopata niin hyvin, ettei kukaan näe sitä. Jos on vakavasti kiinnostunut valokuvauksesta, mitä kalustoa suosittelet? Valot, 3 valoa, lähtee yhdellä, sitten kun tarvii hommaa toisen, ja sitten 3. 3 on aika hyvä, että sillä pärjää aika pitkälle. Mulla on 3 tällä hetkellä, mä en ole enempää toistaiseksi tarvinnut. Mulla oli aikanaan 5 vai 6 valoa, mutta ei se niinku... Kyllä nyt varjojakin pitää jossakin olla, ettei pelkästään valo, joka suunnistuu. Niin kyllä niin kuin lähtee yhdellä ja siihen hyvä kuvan muokkaan tai valon muokkain. Ja hommaa sitten lisää. 2 on hyvä. Saa kuitenkin sieltä kikkeriä taakse ja muuta. Niin. Millaisella budjetilla pääsee mielestäsi alkuun? No jotkut metsin salamakku ottaa, niin ne on, jota mä oon itse muuten harkinnut vakavasti sen takia, että ne on kevyempiä. Ja ne ei lennä sieltä alas. Ne ei varmaan kauhean kalliit ole mun mielestä. Elinkromella on myös joku Q-flashi vai mikä helvetti, se oli kevyempiä. Kevyempiä ei niitä S-päitä. Että. Kyllä varmaan valot saa jo halvimmat, niin alat 1000 setin, missä on 2-3. Speedlight salamasta täytyy siirtyä studiovaloihin. Mihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota valoja valittaessa? No, teho. Eli siellä on hyvä olla potkuun 400 wattia vähintään. Et muuten siinä ei paljon juhlita. Et, kun mennään aurinkoon kuvaan, niin ei vaan riitä potku niissä. Ja sitten kannattaa muistaa speedlight-salamoista, kun siirrytään, niin synkka-aika on sitten 160 maksu. Et se suljin aikaa ei sitten enempää revitellä siitä väärään suuntaan. Mitäs modifiereita suosittelet? Octaboxit on kyllä ylivoimaisen hyviä. Ja niihin pari diffuusoria niin saa pehmeäksi. Mitä isompi okta, sen parempi. Ja sitä enemmän se ottaa tuulta allensa. Eli aina, mitä isompi valo, sen parempi. Piste. Missä on fotokuetta? Fotokuetta! Eikä tämä vielä tähän loppunut. No jopa se oli hiljasta. Kyllähän se jumalata loppu. Eikö teillä enempää ollut? Eikö teillä nyt muuta kysyttävää ole? Ei täällä varmaan ole sitten. No voihan mulat. Milloin teet fotokuetaan podcast? Niin. Ei täällä niinku. Mitäs mä nyt sitten tekisin? Teinkö mä taas jonkun kuva? Ei jaksa mikkikin on tossa. Olisin voinut photoshoppailla teille. Täällähän näitä raakakuvia. Tuohon heitettiin vettä pikkasen. Vettä tuolta ylhäältä suihkupullolla ja kikkailtiin. Vertaan nyt tässä vähän semmonen nopsa käsittely tälle. Minnalle vähän siitä. Näin. Pikkasen vähän vinjettiä sieltä heitetään ja onko se tarkka on. Eipä sinne muuta tarvi. Fotariin mennään vähän tekemään silottelua sun muuta. That shit.
Eikä näytä se tässä, kun ei niinku enempää ollut kysymyksiä. Kiitos ja näkemiin.